matsini saratatse so keinänen niin ravas passi se mittatas kassi se on keinänen Turussut laitetaan istuu ja kuuntelee räppässä 150 maalin ja tussit huutelee muuten jees mut älä itse rasita paskaks laji valita raskaaks sul on 82 vastaas te tiedät et on kuninen ihmettelet toisaalta miks noin pakit ei mene blokkaan miks teskat hyppii pois alta Mestiksen aino keni, painaa kiekko koko keli Sanot et se on vaan peli, mut meillä päin se ei vaan meni 500 matsii, niin sairaan tatsin se on keinänen Niin ravast passi, se niin tatas kassi, se on keinänen